Hauska tavata. Esittelyni jatkuu, kunnes kyllästyt. Minun nimeni on siis Minotaurus. Olen vasta 2 vuotta vanha ja osaan silti jo monenlaisia temppuja. Tarkoitukseni on toimia tutkimusalustana ihmisen ja koneen vuorovaikutuksessa. Tärkeä osa vuorovaikutusta on puhekykyni. Suuniliike muodostetaan videomateriaalista erään naisen puheista. Havainnoin myös ympäristöäni ja yritän etsiä sieltä ihmisiä. Tälläkin hetkellä näen kasvosi. Sukupuolesi tunnistan mieheksi. Sukupuolen ja henkilöllisyyden tunnistus hyödyntää kasvojen tekstuuria. Varsinaisesta robotista löytyy myös laserantureita. Kiitoksia mielenkiinnostasi. Esittelyni päättyy tähän. Aloitan esittelyni nyt alusta. Jos joku vaikka missasi alun kokonaan,